Moi! Elikkä nyt tulee tällä kertaa vähän erilaista videota. Mä tuossa jo pikkasen kyselin sieltä porukalta, että olisiko kiinnostusta sellaisiin unboxing tai flip-through-videoihin, missä katseltaisiin vähän niinku tällaisia eri korttipakkoja. Ja sieltä tuli niinku aika 50-50, että osa kiinnosti ja sit osa haluaisi vaan pelkästään katsella tarot-luentoja. Mutta mä ajattelin, että mä nyt haluan testata tällaistenkin videoiden tekemistä. Ja nyt tässä ensimmäisenä on tällainen aivan ihana uusi korttipakka, minkä on tossa ihan muutama päivä sitten itselleni saanut. Olen kovasti joutunut hillitsemään itseäni, etten ole tätä jo aikaisemmin avannut, tätä pakettia, mutta lähdetään katsoa, mitä kivaa täältä löytyy. Tosiaan ostin vinon pinon kaikkia ihania orakkelipakkoja ja pari uutta tämmöstä, tai itse asiassa 3 uutta tarotpakkaa. Yhden mä niistä olen jo avannut. Mutta tää mikä mulla tuli muutama päivä sitten, tää lähetys, niin sitä olen säästänyt, että pääsen oikeesti niin kun videolle ottaa ihan ne ensireaktiot. Joo, tää on aika niinku näppärä tää paketti tällä. Lisää muovipakkauksia, oh no. Mutta katsotaan, täällä on siis, löytyy ohjekirja. Joo. Ja tämähän on siis englanniksi. Tää on vähän niin kuin näissä eri maissa niin nähtävästi eri nimiä. Eli täällä on miekat, sauvat, maljat, laurels. Joo. Ehkä pentakkelit on niinku täällä vähän eri nimellä. Joo. Katsotaas. Aika tällainen perus opaskirja kyllä. Mutta tämähän on niin kun kuvitukseltaan hyvin lähellä niin kun Rider-Waite-Smith-pakkaa. Joten tätä ei kyllä pitäisi olla niinku suuria ongelmia tulkita ilman mitään opaskirjaakaan. Jos vaan tarotit on niinku ennestään tuttuja. Nytkö mä saisin tämän vielä auki? No niin. Tämähän on siis aivan mielettömän upea tää pakka tosta sivusta. Tässä on tällainen niin kuin ruusukultainen reunus. Aivan ihana. Se oli yksi syy, minkä takia mä tämän pakan halusin. Ja tää on myös siitä niin kuin erikoinen pakka, että tää on vähän tällainen niin kuin pitkulaisempi kuin normi tarot-pakka. Katsotaan, olisiko mulla tässä nyt joku vertailtavaksi tässä vieressä. Otetaan täältä nyt ihan tää peruspakka täältä. Niin, ja tosiaan en muistanut tuossa alussa sanoa, että mä loppuun otan ihan rinta rinnan näitä kortteja, että käydään niin kuin ihan läpi kunnolla ne, että jos ei kiinnosta mun pitkät pölinät ja pulinat, niin voitte siirtyä suoraan sinne loppupuolelle, missä käyn sitten nopeasti rinnakkain läpi tämän peruspakan ja tämän, ja nähdään vähän niin kuin sitä, että miten nämä eroaa toisistaan nämä kuvitukset. Mutta tässä näkee vähän niin kuin sitä koko eroa. Leveys näyttäisi olevan niin kuin aika sama. Mutta sitten tää on aika paljon pidempi.
Et vähän sellainen pitkulaisempi malli. Joo. Tää on kyllä siis ihan mielettömän upea tää kuvitus näissä korteissa. Ja mä tykkään tosi paljon just siitä, että tää on lähellä niin kuin RVS-pakkaa, mutta kuitenkin omanlaisensa. Et täältä löytyy hyvin niin kuin samat elementit, mitä on sitten siellä. Siis mulla tulee näistä niin jotenkin Final Fantasy pelit mieleen kanssa. Et aivan niin kuin mielettömän upeita. Käyn niin kuin tässä vaiheessa aika nopeasti nää läpi. Niin sit loppupuolella vähän tarkemmin, niin pääsette kunnolla kattoo niitä kortteja. Täytyy sanoa, että tässä on kyllä siis aivan mielettömän ihana tää Rakastavaiset. Aivan ihana. Tästä tulee ehkä yksi mun uusi suosikki Rakastavaiset kortista. Tässä on kyllä jotenkin vähän pelottava viba. Ainakin niin kuin mun mielestä. Tässä on kyllä niin kuin tosi ihana tällainen fantasiaviba. Siis nämä on jotenkin niin mielettömän upea värisiä nämä kaikki kuvat vielä. Ihan mielettömiä. Tää on kyllä todella makea. Tosi upea hirtetty. Siis tää on en mä tiedä mitä tästä sanoisi. Aivan järjettömän kaunis kortti. Tästä tuli kyllä niinku uusi lemppari. Ja tää kuolemakortti. Musta on niinku hyvin erikoinen kyllä. Tää kyllä niinku eroo hyvin paljon siitä RVS-pakasta. Tää kuva. Tää on aika niinku cool. Tässä on vähän jotain sellaista niinku rockistara-vibaa. Tykkään. Muista se on makea tässä pakassa sekin, että täällä on jotenkin tosi sellaisia ihanan hempeen olosia kuvia niin kuin väritykseltä ja muutenkin jotenkin sellaisia rauhallisen olosia ja sit on just tällaisia ihan niin kuin toisen tyyppisiä. Ja tässäkin on kyllä tosi mielenkiintoinen tää paholainen. Wow. Kiva, että on paholainen niin kuin kuvattu noisena. Joo, ja tää on muuten kans siis hyvin erilainen kortti kuin mitä RVS-pakan. Eikä tää on torni. Mä itse asiassa tykkään tästä kyllä niin kuin enemmän, koska tässä se torni on niin kuin kuvattu ihmisen sisällä olevaksi. Niin tää jotenkin tuo ehkä vähän erilaista näkökulmaa sitten siihen tornikorttiin myös. Että on nimenomaan jotain niin kuin omia sisäisiä niin kuin rakenteita, mitä siellä on. Käsityksiä, uskomuksia niin kuin murtumassa. Eikä niinkään jotain ulkoista. Siinä on kans hieno kuukortti.
täällä on jo näissä kuvissa niinku aika paljonkin kyllä niinku eroa tuohon RVS:ään, mutta mä sanon, että just pääsääntöisesti on kyllä niinku aika lailla samantyyppiset ne kuvat ja jotenkin niinku helppo siitä kuvasta jo niinku se kortti tunnistaa. Mutta näissä on myös ihanan selkeästi kyllä nämä kortin nimet niinku mainittuna. Sitten päästäänkin niinku täältä suuresta arkanasta niinku pienen arkanan puolelle. Ja yksi syy, miksi mä tämän pakan valitsin, oli just se, että nämä on oikeasti niin kuin kuvitettu nämä kortit. Et ei ole vaan niin kuin joku pelkkä 4 miekkaa siinä kortissa. Mä en henkilökohtaisesti juurikaan tykkää sellaisista pakoista, vaan mä tykkään, että siinä on oikeasti joku niin kuin kunnon kuvitus, joku vähän niin kuin sellainen tarinallisempi kuva olemassa. Tää on kyllä kans tosi makea niin kuin miekkojen nelonen. Omat niin kuin miekoissa on aika jotenkin tällaista aika synkän sävystä. Tää on kyllä mielenkiintoinen, että onko näissä niinku selkeästi niinku jotain tietynlaista värimaailmaa aina eri. Joo, on näköjään selvästi eri näiden maiden välilläni. Eli miekat on tollasia aika niinku harmaita, mustia. Ja sitten taas sauvat niin on tällaista keltaista kuvitusta. Onpa muuten aivan ihana tää sauvojen nelonen. Sitten tässä pakassa on myös se jännä, että täällä on niinku osa niinku jotenkin näistä hahmoista sellaisia, että vaikea niinku heti sanoa, että mitä sukupuolta he mahdollisesti edustas vai onko sitten niinku enempi muun sukupuolisia. Ja täälläkin on niinku, että tääkin kortti on niinku sauvojen kuningas. Et täällä on vähän niinku sellaista, mikä jotenkin kans rikkoo niitä perinteisiä kuvituksia. Mut se on jotenkin mun mielestä näissä jännää, että on tosissaan niinku eri maissa tietynlaiset värit, mutta sitten kun mennään niinku hovikortteihin, niin niissä se tausta on niinku kuvitetumpi. Et niissä sitten taas se sama niinku väri, taustaväri ei siellä niinku toistu. Jotenkin jännä ratkaisu kyllä. Mä ehkä tykkäisin, että se olisi jollain tavalla niin kuin näkyvissä myös näissä hovikorteissa. Et pelkästään niin kuin siitä väristä pystyisi ihan joka kortista niin kuin näkee, että mikä siellä on kyseessä. Sitten täällä on maljat. Täällä mennään sinisellä teemalla. Aika totisen näköistä sakkia on tässä niinku maljojen 3. kyllä. Maljojen 4.
En oikein tiedä, mitä mä niinku tästä Maljojen 4 ajattelisin. Tää on niinku aika jotenkin vaikeasti tunnistettava kyllä, jos vertaa siihen RVS. Toki siis tässä nyt heti niinku näkyy tälleen nää 4 maljaa, mutta niinku ihan tästä kuvasta, että niinku heti kyllä jotenkin osaisi siihen yhdistää. Jännä kyllä katsoa niinku noista tai tuosta oppaasta sitten, että mitä näistä niinku kerrotaan. Voisi sanoa, että on vähän niinku sekoitus sellaista niinku täysin kuvitettua, just sellaista, missä on vaan niinku just pelkät maljat tai jotkut niinku näkyvissä. Mutta ehdottomasti niinku parempi kuin se, että olisi vaan niinku pelkästään ne jotkut kuviot siellä. Tästä Maljojen kasista mä tykkään. Että tää ei ole niinku tässä kävelemässä pois mihinkään niinku on siinä RVS:ssä, vaan tuijottelee kuuta siellä. Vähän niinku passiivisempi kyllä kuin se peruskortti. Mutta tässä tulee just enemmän sellainen niin kuin haaveilufiilis. Musta on jollakin tavalla niin kuin ihanampi kuin kortti kuin se RVS. Mä en jotenkin sit perusmaljojen kasista niin en ihan hirveästi tykkää. Musta se jotenkin tuntuu aina vähän ikävältä kortilta. Itellä se, siis mä en tiedä miksei, mutta aina jotenkin näyttäytyy kauhean negatiivisena, vaikka se aina tietysti niin kuin olekaan. Maljojen 10. Muistankin, että Maljojen ritaria ei tule valkoisella ratsullaan, että hän on vaan itse jotenkin verhoutunut valkoiseen. Sitten täällä on nämä pentaakkelit. Joo. Oi vitsi, miten ihana kuva. Oispa itselläkin tollaset hiukset. Mut joo, täytyy kyllä sanoa, että ei näistä niinku kaikista aukene niinku samalla tavalla jotenkin se sisältö näistä kuvista kuin mitä RVS:ssä. Et näkee, että joo, pohjaa pakka hyvin paljon kuvituksiltaan sinne, mut on täällä aika niinku eri vibaa näissä korteissa. Oi vitsi, tääkin on aivan ihana. Tää on kyllä siis niinku tyyliltään hyvin niinku mun makuun, vaikka mä eka ajattelin, että onks tää jotenkin mun maku jotenkin liian jotain animea tai niinku liian hempeä tai jotain, mut joo, kyllä tää niinku hyvin osuu meikäläisen makunystyröihin. Oi vitsi, miten niinku kaunis on tää Pentakkelien 10. Mut mä en tiedä, miksi mulla tulee tosta jotenkin vähän niinku sellainen surullinen ja haikeakin olo jopa. En tiedä, jotain.
Jotain jännää tossa kortissa kyllä on. Pentakkeleiden ritari. Tässä on jotenkin tulee vähän maailmanlopun fiilikset kyllä. Joo. Täytyy sanoa, että en todellakaan ole pettynyt kyllä tähän pakkaan. Siis aivan mielettömän kauniit nämä kuvitukset. Siis todella upeat. Ja tätä pakkaa kyllä tulette näkemään varmasti hyvin paljon tulevissa luennoissa. Tää on mun mielestä jotenkin helposti käsiteltävä. Tää on sellainen näppärän kokoinen pakka. Aika ohuita on nämä kortit, mutta ei mitenkään silleen liian ohuita. Ja ei tunnu siltä, että nämä nyt mitenkään herkästi taittus ja menettäisi muotonsa. Mutta sitä mä vähän jännään, että miten sit nämä reunukset tulee kestämään käyttöön, että kuluuko ne kuinka äkkiä sit sieltä. Jää nähtäväksi, mutta mä otan tohon loppuun nyt sit vielä tsekkauksen näistä tuon RVS:n kanssa.
täytyy kyllä sanoa, että on jo ihan todella tyytyväinen tähän pakkaan. Ja odotan kyllä innolla, että pääsen käyttämään tätä. Nyt vähän niin kuin testailen sitä, että miten helppo tätä on sekoitella silleen, kun mä nyt normaalisti kortteja yleensä tulkinnoissa sekoittelen ja hyvin niin kuin kyllä toimii. Mutta sen mä huomaan, että tosissaan kun tää on sen jonkun sentin verran pidempi tää kortti, niin on niin kuin pikkasen haastavampi saada tää niin kuin ote tästä. Et on niin kuin aika laajalla otteella sitten otettava. Katsotaan muuten mikä täältä tuli. Sieltä tuli Pentaakkeleiden ritari. Katsotaan huvikseen, että mitä täällä niinku siitä sanotaan. Sisällysluetteloitahan ei tietenkään kannata koskaan käyttää. Joo. Eulia. Se on kiva, että täällä on näillä niinku hahmoilla oikeasti nimet. Pysyy uskollisena niin kuin maanläheiselle ja käytännölliselle asenteelleen. Pysy vakaana ja käytännöllisenä. Eikä kuvaa niinku sellaista, onks toi nyt kauhean vaikeita englanninkielisiä sanoja. Mutta jotenkin semmoista niinku periksi antamattomuutta ja päättäväisyyttä kulkea sillä niinku valitsemalla polullaan kohti niitä päämääriään. Ja sitten käänteisenä on, että on niinku yli tällainen itsepäinen ja konservatiivinen. Ja saattaa olla niinku semmoista fiilistä, että on jumiutunut niihin rutiineihinsa. Elä vähän, älä pelkää unelmoida. Aika hyvä tollanen niinku lausahdus tossa. Joo. Mutta tämmönen pakka oli tämä. Pistäkää kommenttia, että niinku, mitä tykkäsitte tästä pakasta ja olisiko tää niinku sellainen, mitä voi sitten niinku itsellenne harkita ostavanne. Onko teillä jotakin esimerkiksi tiettyjä ideoita siitä, että niinku, sopisiko tämä erityisen hyvin johonkin tietyn tyyppiseen luentaan vaikka ton niinku kuvastonsa puolesta. Mutta kiitos, että katsot. Oli aika erikoista tehdä nyt tällainen ihan täysin toisen tyyppinen video kuin mitä olen aiemmin tehnyt. Mut tulee nyt olemaan sitten näitä jokunen tässä lähiviikkoina. Koska mä oon ostanut niin paljon näitä pakkoja, niin en todellakaan ajatellut, että kaikki videot näistä niin kuin täräytän sitten kerralla, vaan pistän sitten viikoittain näistä uusista niin tällaiset esittelypätkät. Mutta tuun kyllä varmasti käyttää näitä ostamiani kortteja kyllä sitten jo ennen kuin on nuo esittelyvideot ja tämmöiset unboxing-videot niin julkaistu. Mut kerro ihmeessä, mitä olit mieltä niin kun tämän tyyppisestä videosta. Haluaisitko jatkossa tällaista? Miten tämän voisi tehdä paremmin sun mielestä? Että olisiko vaan hyvä käydä pelkästään nopeasti läpi nuo kortit? Ja oliko sun mielestä hyvä se, että käytiin sit yhdessä tämän perinteisen RVS:n kanssa läpi nuo kortit vähän niin kuin sellaisena pienenä vertailuna, että miten paljon ne niin kuin eroaa kuvitukseltaan.
Mutta kiitos vielä kerran ihan hurjasti, että katsoit. Pistä ihmeessä kanavatilaukseen, laita kommenttia, laita tykkäys, jos tykkäsit. Kaikenlainen palaute on oikein tervetullutta. Ihanaa päivän jatkoa sulle. Moi moi!